No niin, heissan alla. Päästään Tukholman tuliaisten kimppuun. Mä kävin tuolla kaupassa ja tuli vähän kuuma kantaessa ostoksia kotia päin. Ja tuli vähän, voisi sanoa, että energiataso on matala, joten kaipaan hieman energiaa. Ja tässä on nyt aika jännä yhdistelmä. Cola Grape, Power King. Ja Suomessakin tätä on Suomessa tavallista. Tavallista löytyy Suomesta, mutta ei tämmöistä makua kyllä ole. Että tämä oli se, oliko tämä se EMD, hollantilaisen EMD valmistava, se, oliko se Tuko-ketjulla ja Sivoissa ja missähän näitä myyjää. Mm. Ja sitten tämä oli siellä, oliko tämä siellä Ålesin alakerrassa Tukholmassa sitten tämä sama. Oli. Eli se on tavallaan yksi semmoinen halpavalmistaja. Eli sokkoversio. Joo. Eli tää oli enemmän niin kuin meikäläiselle, kun sä tykkäät juoda niitä sokerittomia. Mutta ennen mitä puhemmitta, niin... Mikä kohta... väristä? Se on ruskeaa. Oli se. Se on oikein kolaisaa. Äkkiä. Minä en kohta jaksa kuvata, minä kaadun kohta. Energiat loppuu kesken. Ensimmäisenä tulee semmoinen kolan maku ja sitten sieltä taustalla kitalakeen tulee semmoinen lonkeromainen kreipin maku. Aika hauska yhdistelmä, sanoisin. Itse yllättävän hyvä. Mä ajattelin, että tää on ihan yöpahaa. Joo. Joo. Siis jos toi semmoisesta sitruunakolasta tulee hieman semmoinen fairi, saippua vesimäinen, tiskivesimäinen maku, niin tää kreippi sopiikin kolan kaveriksi huomattavasti. Se on yllättävän raikas. Mukavammin. Tää on semmoinen makean raikas. Tumma maku. Tumman kirpeä maku. Joo. Yllättävän hyvä. 4,5/5 annan tälle. No mäkin annan 4/5, vaikka se onkin sokkoversio. Joo. Sokkoversio olisi 4/5. Mutta jos tulee vastaan, niin kokeilkaa ihmeessä. Joo. Ei tää semmonen janoa sammuttava maku ole. Tää on semmonen, tää jää sillä jännästi kitalakeen, mutta suosittelen. Joo. Ihan hyvää energiajuomaa. Joo. Eli onko tullut vastaan ja onko täällä, näillähän oli näitä muitakin makuyhdistelmiä, niin kommentoikaa nyt ihmeessä näistä, ootteko päässeet maistamaan näitä. Jees, moi moi! Moi moi!